Heippa kaikille. Tehdäänpäs korttitulkinta taas. Taas teille kaikille, mikä viesti haluaa tulla tämän hetken energioissa kaikkein voimakkaimmin läpi. Vielä mennään näillä täydenkuun energioilla. Täysikuu leijonassa oli eilen, mutta kyllähän se vaikutus kestää muutama päivä, niin kuin unetkin vähenee kummasti niillä, ketkä on herkkiä, niin se vaikuttaa kyllä siinä muutama päivä ennen ja muutama päivä vielä sen jälkeenkin. Mikä viesti haluaa tulla meille voimakkaimmin läpi? Otetaan täältä ensimmäinen kortti. Rohkeutta on. Korttipakasta. Rohkeutta on toimia määrätietoisesti. Rohkeatkin puheet ja suunnitelmat menettävät voimansa, jos niitä ei toteuta. Rohkeus on toimintaa, ei vain teoriaa. Rohkeus on puheen ja toiminnan summa. Milloin olet viimeksi toteuttanut sen, mistä olet puhunut tai haaveillut? Vai oletko alkanut pelätä epäonnistumista? Vältteletkö sen vuoksi riskejä? Oletko luovuttanut juuri silloin, kuin olisi pitänyt jatkaa vielä hetki? Kriittisimmät kohdat ovat yleensä juuri alussa tai juuri vähän ennen tavoitteen saavuttamista. Silloin saattaa usko horjua, mutta älä luovuta. Keskity tavoitteeseesi ja visualisoi, miltä sinusta tuntuu silloin, kun olet saavuttanut unelmasi. Kun tunnet jo, miten ihanaa tavoitetilassasi on, saat intoa ja rohkeutta tavoitteesi toteuttamiseen. Laadi toimintasuunnitelma ja noudata sitä määrätietoisesti askel kerrallaan kohti maalia. Oi, tässä tuli monta viisasta asiaa. Monta tosi viisasta asiaa tuli tuolla samalla kortilla, että ensimmäisenä tulee mieleen tuosta nyt se, että kun siinä puhuttiin tästä, että on olemassa kaksi vaihetta, tai että on olemassa se puheen ja toiminnan osuus siinä rohkeudessa. Me voidaan visualisoida vaikka vuositolkulla siellä meidän sohvan nurkassa niitä asioita, mutta se toiminta on se toinen vaihe. Eli sitten kun me lähdetään visualisoimaan ja tekemään toimintasuunnitelmaa, niin universumi sitä kautta tarjoilee meille niitä erilaisia mahdollisuuksia kyllä sen täyttämiseen, mutta meidän täytyy itse hoitaa se toiminnan puoli. Ja siinä onkin tärkeää, että meillä on ne molemmat taidot ja molemmat energiat hallussa. Se manifestoimisen puoli on sitä sallivaa jin-energiaa. Ja sitten se toiminnan puoli on sitä työntävää maskuliinista yang-energiaa. Ja meille tuli lisäneuvoiksi tänne tämmöiset kuin perhekulttuuri. Opettele enemmän asioita perheesi historiasta ja perheesi tarinoista. Ja joo, mul tulee perheen historiasta ensimmäiseksi mieleen tämä suorituspuoli ja semmoset vanhat uskomukset ja oppiläksyt,
joita me on sieltä menneisyydestä, sieltä meidän perhekulttuurista nimenomaan opittu ja saatu. Sieltä voi tulla erilaisia, sanotaan, että kun tässä puhuttiin esimerkiksi riskien ottamisesta, koska joskus kun toimii määrätietoisesti kohti tavoitteita, niin se vaatii välillä niitä riskien ottamisia. Meitä on esimerkiksi saatettu siellä kotona ja perheen parissa varoitella tämmöisten riskien ottamisista tai meille on saatettu sanoa, että ei koskaan kannata lähteä eikä ryhtyä yrittäjäksi tai sitten toisinpäin. Meille on voitu sanoa siellä, että kaikkien kuuluu opiskella, kouluttaa esimerkiksi korkeasti itsensä tai että joku tietynlainen tehtävä tässä maailmassa on sellainen ainoa oikeanlainen, jotta meistä tulee niin sanottuja mun mielestä vanhentuneiden uskomusten mukaisia, vakavasti otettavia yhteiskunnan yksilöitä. Et meillä olisi ne omat määrätietoiset tavoitteet, ne meidän omat, ikiomat halut, joita me haluttaisiin lähteä toteuttamaan. Eli siellä puhuttiin ensin tästä ja ensin vanhojen uskomusten ja meille opetettujen asioiden ikään kuin neutralisoimisesta. Semmoinen sanontakin on, kun että me ollaankin itse asiassa enemmänkin tässä elämässä, me ei olla oppimassa, vaan me ollaan ottamassa niitä meidän vanhoja oppeja meistä pois. Ja se pitää kyllä hyvin paljon paikkansa. Ja se on semmoinen homma, mikä varmaan nyt jotakuta teistä siellä koskee. Että olisiko siellä jotain tämmöisiä vanhoja asioita sitten esteenä sille omalle määrätietoiselle tavoitteiden hakemiselle. Omalle määrätietoiselle elämän polun hakemiselle. Ne unelmat on niitä meidän omia unelmia. Me ei olla elämässä täällä kenenkään muun elämää kuin tätä meidän omaa elämää. Me itse päätetään, mitä me halutaan tällä elämällä tehdä. Oli se sitten ihan mitä tahansa. Ja sitten määrätietoisesta toiminnasta tuli sitten vielä semmoinen neuvo, että kokeile jotain uutta. Eli sitten vasta sä voit tietää, pystytkö sä tekemään jotain, kun sä ensin kokeilet. Ensin pitää lähteä määrätietoisesti yrittämään. Se on sitä. Ja se on myös sitä toimintaa. Ja sitten toisaalta tämä voi tarkoittaa sitä, että jos sieltä perhekulttuurista tulee jonkinlaista ohjailua sille meidän elämän polulle, niiden meidän unelmien saavuttamiseen, niin että voisikin kokeilla jotain uutta toimintatapaa tässä kohtaa, joka olisi sitten se, että me lähdettäisikin luomaan niitä meidän omia, ihan henkilökohtaisia omia haaveita ja toiveita todeksi. Sitten otetaan vielä selventävät, niin katsotaan vielä tarkemmin, että mistä tässä oli meillä kyse. Neuvoksi niille,
jotka tätä videota katsoo, niille joille tämä nimenomainen viesti on tarkoitettu. Tämä ei ehkä resonoi teillä kaikilla, mutta siellä on aivan varmasti joku, jolle tämä viesti on tarkoitettu. Mulla on ollut semmosia tilanteita joskus elämässä, missä mun on pitänyt valita kahden eri vaihtoehdon väliltä. Ja nyt mä puhun kyllä enimmäkseen työelämästä. Ja no ei pelkästään siitä, mutta tämmöisistä niin kuin silmin nähtävistä ja kosketettavista asioista, mitä me tehdään ja suoritetaan tässä elämässä, niin esimerkiksi työn saralla, niin mä oon huomannut, että semmoinen periaate on toiminut. Jos mulla on ollut, mä oon ollut tienristeyksessä ja mä en oo oikein tiennyt, että oonks mä nyt valmis vielä tälle toiselle polulle vai pitäisikö mun nyt sittenkin valita tää. Ja, niin aina kun mä oon päättänyt valita sen polun, sen vaihtoehdon, kumpi mua vähän pelottaa, niin se on sitten tullut ilmi, että se on ollut juuri se oikea valinta. Ne on usein ne uudet alut, niin ne on kyllä yrittämisen arvoisia ainakin. Ja se periaate, että okei, mä voin aina palata takas siihen vanhaan. Me ollaan tultu tänne kumminkin laajentumaan ja kasvamaan ja kokemaan ja elämään ja näkemään tätä elämää niin monelta eri kantilta kuin vaan ikinä mahdollista. Sitä se elämä on. Se on uuden kokemista, oppimista, näkemistä. Ja aina voi palata siihen vanhaan takaisin. Sitten otetaan vielä täältä. No siellä se onkin se. Kyllä me nyt jostain niin kuin työelämään liittyvästä asiasta mun mielestä puhutaan. Sieltä tuli vielä Lanttien kuningas. Lanttien kuningas energia on meillä täällä pakan pohjalla. Ja se liittyy kyllä juuri näihin. Hän on hyvin maadottunut ja käytännönläheinen. Onhan siellä kyse myös rahasta, lanteista. Niin kyllä mä sanoisin nyt edelleen, että tässä ei. Siis voi olla, totta kai voi olla rakkauselämästäkin kyse. Mutta mulla tulee, mä tulkitsen nyt tähän mennessä ainakin tän näin. Ihana toivekortti, tähti. Sauvojen 9. Maljojen 3. Maljojen 10. Maljojen 9. Vau, mitä kortteja. Miekkojen lähet. Maljojen 2. Nämä on huikeita kortteja. Ylipapitar. Ja miekkojen 7. Siellä on tähti, toiveiden täyttymys, parantumisen, toiveiden täyttymisten kortti. Ja sen tähtikortin neuvona on, että seuraa pohjan, sitä sun omaa pohjan tähteä. Just niin kuin täällä sanottiin. Sitten siellä on ylipapitar, se oman intuition käyttö.
ja korkeamman tiedon kortti. Voi, täällä on niin ihania. Mutta lähdetään katsoon tätä läpi ja käydään sitten oikeassa järjestyksessä koko homma läpi. Lanttien kuningas edustaa nyt tässä meille sitä pakan pohjalla, sitä energiaa, mitä meidän pitäisi tuoda tähän tilanteeseen lisää. Tähän määrätietoiseen toimintaan ja uusien unelmien saavuttamiseen tarvitaan tätä lanttien kuninkaan yritteliästä, maadottunutta, vakaata ja luotettavaa energiaa. Ja miekkojen seiska, kuten jo puhuttiinkin tuossa ensimmäisten korttien aikana, niin tämä kehottaa vielä uudestaan meitä tutkiin, mikä on meidän filosofia tässä tilanteessa. Eli se ehdottaa nimenomaan tätä samaa kuin tämä alussa ollut perhekulttuurikortti. Se edustaa niitä meidän vanhoja uskomuksia, sitä meidän filosofiaa. Että onko meillä mahdollisesti siellä olemassa jotain vanhoja uskomuksia tai opittuja uskomuksia, jotka jollain lailla rajoittaa sitä meidän unelmien saavuttamista. Ne voi olla alitajuisiakin. Tämä on mielen kortti, miekkojen kortti. Tai ollaanko me alettu esimerkiksi pelkäämään epäonnistumista ja lähdetty välttelemään sen vuoksi riskejä, kuten tässä ihan ekassa kortissa meiltä kysyttiin. Ja tämä edustaa semmoista mielen oppilasta, tämä meidän miekkojen lähetti täällä. Ja sen sanoma taas on se, että meidän täytyisi oppia niin sanottua mielen itsekuria. Tämä voi tarkoittaa mielen itsekuria näiden vanhojen uskomusten poistamisesta, tai sitten se voi tarkoittaa mielen itsekuria niiden uusien tavoitteiden saavuttamiseksi. Esimerkiksi sen osalta, että me oikeasti sit saadaan määrätietoisesti käveltyä askel kerrallaan sitä meidän maalia kohti, niin kuin tuolla ekassa kortissa ehdotettiinkin. Ja maljojen kolmonen sitten taas on sadon korjuuta siitä, mitä sä oot tehnyt. Eli se sadon korjuun aika kyllä tulee sitten aivan varmasti sen uuden unelman toteutuessa. Ja se edustaa myös antamista ja saamista. Eli se muistuttaa uudestaan tästä maskuliinisesta antamisen yang-energiasta ja feminiinisestä saamisen yin-energiasta. Ja kuten tuossa ekaskortissa todettiinkin, niin siinä tavoitteiden saavuttamisessa ja määrätietoisessa toiminnassa tarvitaan näitä molempia. Se tavoitteeseen keskittyminen ja se, kuinka me visualisoidaan, miltä se tavoitteen saaminen tuntuu, silloin, kun me ollaan saavutettu se meidän unelma, eli visualisoidaan jo se tunne, se ihana olo sinne, niin se on sitä manifestointia ja se on sitä saamisen feminiinistä energiaa. Ja sitten taas se toimintaosio, se suunnitelman laatiminen ja määrätietoisesti noudattaminen askel kerrallaan kohti maalia on sitä maskuliinista energiaa. Ja tämä sauvojen ysi katsookin sinne päin, sinne sadon korjuuseen päin. Se edustaa sitä tahdon voimaa ja omistautumista sen meidän tavoitteen ja unelman eteen. Ja kuten tuossa ekaskortissa sanottiin, että ne kriittisimmät kohdat on yleensä just siellä alussa tai just vähän ennen, kun se tavoite saavutetaan.
Ja silloin on se kohta, milloin se usko saattaa horjua. Mutta tämä meidän tahdonvoima, se on se, jonka avulla me onnistutaan olemaan luovuttamatta siinä kohtaa. Maljojen ysi ja tähti on molemmat, ne on molemmat tarotpakan kaksi niin sanottua toivekorttia. Ja silloin kun ne ilmestyy, niin puhutaankin just siitä unelmien todeksi tulemisesta. Ja sitten toisaalta taas tämä maljojen ysi edustaa meidän omaa olemusta. Sitä, minkälaisia me itse pystytään sisimmässämme ja meidän olemuksessa olemaan. Sitä, mitä meiltä vaaditaan itseltä, jotta me saavutettaisiin tämä maljojen kympin täyttymys. Eli täällä on peräkkäiset numerot. Maljojen ysi. Se on se, mihin meidän pitää elämässä aina pyrkiä. Se on se meidän itsemme täydellinen, no ei me kukaan täydelliseen tasapainoon koskaan päästä, tai jos päästään, niin silloin me kadotaan valoolentoina tuonne universumiin. Mutta se edustaa sitä meidän omaa olemusta. Silloin kun me ollaan onnellisia, tasapainoisia ja hyvinvoivia, pelkästään jo itse yksilöinä, niin silloin tämä seuraava numero tästä, eli maljojen kymppi, tulee ikään kuin sen sivutuotteena. Ja se on se täyttymyksen, se onnen täyttymyksen kortti. Tässä se on kuvattu tämmöisenä onnellisena perheenä ja sateenkaarena. Eli kaikki se työ on sit loppukädessä, mitä me tehdään, niin se on sitä meidän itsemme kanssa tehtyä työtä. Meidän itsemme sisällä tehtyä työtä. No sit maljojen kakkonen. Tämä muistuttelee meitä tai sitten jotakuta teistä siellä liikekumppanuudesta, yhteistyöstä tai jonkinlaiseen liittoon ryhtymisestä tällä saralla. Mahdollisesti työn saralla. Ja koska tämä edustaa myös maskuliinisen ja feminiinisen energian yhteentuloa, niin sillä se vielä kertaalleen muistuttaa meitä niiden molempien tärkeydestä, josta meillä olikin jo puhetta. Ne rohkeat puheet ja suunnitelmat, ne menettää voimansa, jos niitä ei toteuteta. Eli se rohkeus on niiden kahden energian puheen ja toiminnan summa. Ja sitten on vielä viimeisenä ylipapitar, joka ehdottaa meitä ottaan tähän meidän unelman toteutukseen avuksi meidän intuition ja meidän yhteyden universumiin. Sitä edustaa ylipapitar. Siitä tekemisestä tulee aivan erilaista silloin, kun me ollaan ohjauksessa. Oikein rohkaiseva, ihana viesti. Mä otan vielä tästä ohjausta enkeleiltä pakasta meille tähän lopuksi. Katsotaan, kuinka monta korttia, en tiedä vielä. Vielä täältä viimeiset neuvot. Tälle määrätietoisen toiminnan polulle.
tämä sopii täydellisesti tähän, niin kuin just sanoin alussa, niin täydenkuun energiat vaikuttaa vielä ja mulla on semmoinen olo, että tämä liittyy nyt siellä jonkun teistä täydenkuun suunnitelmiin. Nyt on hyvä aloittaa joku uusi projekti. Nyt on huikea aika aloittaa joku uusi projekti. Se saa just tällä hetkellä se uusi alku niin semmoisen valtavan ison boostin taakseen. Otetaan sille vielä täältä. Viimeiset neuvot. Otetaan 3 korttia. Vetovoiman laki. Jokainen ajatus on kuin kylvetty siemen, joka tuottaa välittömän sadon. Täällä oli sadon korju. Sillä vielä tarkennettiin meille, että sillä sadon korjuulla tarkoitettiin myös tällaista sadon korjuuta, että mitä sä ajattelet, niin jokainen ajatus on kuin kylvetty siemen, joka tuottaa sit sadon sen jälkeen. Se manifestointi. Ole siis tarkka siitä, millaisia siemeniä kylvät. Sinulla on valta valita ajatuksia, jotka heijastavat rakkautta, rauhaa ja sopusointua. Ja pyynnöstäsi olemme aina valmiita kohottamaan energiasi korkeammalle värähtelytasolle. Vetovoiman laki. Todelliset toiveesi. Sinulla on nyt mahdollisuus luoda elämäsi käsikirjoituksesta haluamasi kaltainen. Aloita jotain uutta. Kun teet selkeän päätöksen siitä, mitä todellisuudessa haluat ja tunnet ansainneesi sen, toiveesi. Toivekortti, toiveesi toteutuvat kuin taikaiskusta. Luottamus elämään. Eteenpäin pääseminen ei välttämättä edellytä sitä, että luotat itseesi. Riittää, että luotat universumiin ja tiedät universumin toimivan sekä kauttasi että rinnallasi kaikin mahdollisin tavoin. Ylipapitar, joka ehdotti yhteyttä universumiin. Jos luottamuksesi itseesi horjuu, voit aina luottaa meihin. Me vahvistamme uskoasi ja valamme sinuun rohkeutta. Se mielen hallitseminen ja se mielen uskominen, ne katsoo samaan suuntaan muuta, nainen ja mies. Se oli esimerkiksi täällä. Sieltä tuli vielä, seuraava kortti olisikin sitten ollut avioliitto, mutta 3 korttia oli mulla mielessä, että otetaan. Et ne olivat kyllä teeman mukaiset ja viimeiset neuvot nyt minullekin tulkitsijana. Vielä tarkennukset sadonkorjuulle ja luottamukselle elämään. Vielä pienet tarkennukset ylipapitar-kortille ja toivekortille ja näin poispäin. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja kiitos sinulle, että olet siellä. Kiitos, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos jaat sen. Kiitos, jos tilaat tämän mun kanavan. Ja ihanaa loppuviikkoa ja
tulevaa viikonloppua ja ei muuta kuin nyt kokeilemaan jotain uutta ja toteuttamaan sitä sun ihan ikiomaa suurinta unelmaa. Nähdään taas. Moikka!